It's ice sea salmon. Ooh. Only mistake is left hand. And not so perfect the nose. It's only hand he Keep this. Keep this. Keep this. Otapa pussi ja pannaan nämä nyt. Keep all this. Oh, that's okay. Jarmo. Sitten haki vielä toinen pussi. That's what too. Yes. Yes, it's for the soup. Näyttö veli hakemassa. Sulla oli sankko. Niin Pekkarin huudellaan tuo kanssa. Ei täytte huuvella, että saa välitä mitään. Niin. Kyllä kakelta käyty. En oo kyllä ikinä edes ei se ole koskaan lohta nähnytkään. Muu virhe on kuin Väärällä kädellä. left hand. The wrong hand. Left is wrong. Very wrong. Semmoinen keittopaloja. Mitä? Tää lähtee nyt tässä. Nyt on tuo keittokala. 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 Sinä perse suunnasta puutu. No kun siellä on se. Yes. Kyllä. On. Tämä perse. Mitä se Veijokin on niin? Ei on tarkka. Niin, Veijosta on tullut semmoinen porvari minusta. Se on niinku työvälikkeen miehiä, mutta nyt nykyään semmoinen. Veijo on aloittanut ohoifille, mutta se pitää aina puhua. Ei tarvi niitä Ei mitään törkkyä ei saa silessä. Niin, kun tuolla on tullut porvari. Ei se ole nyt yhdenkään porvareita, vaan se, että Veijo tekee puolesta ruokaa. Se niinku kylmä se on filetti, kun Veijo tekee filetti, siihen ei jää yhtään mitään semmoista epämääräistä. Very professional. Turha tarkkaa teknistä. Professional. Yes. Tuo muuten kävi aikana siitä. Näytä kaikki. Meni aika. Mitä? What? Heinää. En oo ikinä edes nähnytkään lohta. Yes, never seen the... Oh no! Can we stop and go to fishing more? Tomorrow we have to fish. Yes. I think your knife is very sharp. Ah. Tässä on keitto. Joo, stop. These are going to the shop. Yes. Oh no! Let's fishing! Simon fishing! Oh no. Tää ei saa panna enää vetteen. Ai jaa, sitä ei saa vetää. Tätä ei tarvitse puhdistaa, kun tämä on siis koko ajan ollut niinkö... Ah! Ei saa panna vetteen. Missä on tappaa? Se on, kato järjessä jo puhuit. Kato, eihän tämä ole kosketuksella, tämä on puhasta kallaa. Yeah, that knife very soft. Soft. Sinun kannattaa kyllä lähteä tuota kakea. Norja. Kalaa Norja. Heti meni, kun sanoit sitä norjalaista, niin meni kato poikki. Nyt meni. That was very difficult. No, minä otan tuosta nyt uudella. He took some pressure. Oh no! That's problem, but that's not problem because that's not happened. Nothing happened. That's okay. Yes. How cold? Your coach.
Palaan vileraan. Voidaan jakaa nuo. Hienot Nyt konjakit. Nyt Veijalle konjakit. Nyt otapa itse ekaa ja pikku. Jala sellaista. No kaiken ottaa seuraava. Mọi người đi câu cá rồi. Ai da. Nyt ei kummale. Alkaa